Michael Pilainen. Hyvää kesälomaa kaikille. Kesäloman kunniaksi aletaan pyörittää kesäloman omatoimiharjoittelun videota. Tänään mennään palloharjoittelun ja koordinaation nimissä. Meillä on Ahti tällainen malliharjoittelijana, Ville johtamassa harjoitusta ja minä näytän teille esimerkkisuoritukset ja annan vähän vinkkejä, miten kannattaa tehdä hommia. Hyvää treeniä kaikille! Jee! Aloitetaan tennispallokikkailuilla. Ensimmäisenä käsin pomputtelu tennispallolla. Pomputtelee tennispalloa käsin maata vasten ottamatta koppia. Ylläpidät käsiä hypyt ja jalkapalloilija asennat. Hyvä. Ja kuten huomaatte, pallo tarkkailee aika tavalla, se ei haittaa yhtään mitään. Miksi me tehdään tämä? Me aktivoidaan teidän pohkeita ja nilkkoja ja saadaan aika rytmikykyä ja sitten neliraajakoordinaatioon käsi. Tsemppiä kokeillaan. Hienoa. Hyvin löytyy rytmi, just noin. Ja kaksi. Hienosti. Hyvä. Tehdään pikkuhuilia. Pikkuhuilijalle. Anna pallolle aikaa pompata rauhassa. Päkkiasento yllä. Katse. Pysy koko ajan pallossa. Yritetään pitää selkä suorana. Et me ei lysähdä tänne alas pompattelemaan. Vaan saadaan pompattelemaan sitä tossa noin. Kokeillaan. Jee. Ja mennään toinen 20 pompautuksen setti. Hyvä ahti, just noin yritetään katseen korkeudelle nousemaan sen. Mahtavasti menee. Ja kattapäät ei käy maassa. Keskivartalo pysyy tiukkana. Hienosti menee. Mahtavaa ahti. Nyt meillä on jo hyvä asento. Päkiä naputtaa maata. Kattapäät pysyy ilmassa. Keskivartalo tiukkana. Jatketaan vaan saman mallin vielä kuin liian. Hyvä. Ja mennään sitten vaan kolmas. Tosi hyvä rytmi. Nyt löytyy mahtavasti sekä pomputtelurytmi että päkiasento. Ja 20. Todella mahtavaa asia. Hyvä. Seuraavaksi mennään neliraajakoordinaation tennispallolla pompun kautta. Heitä pallo maahan oikealla kädelläsi, anna pompata ja vaihda pompun aikana tukijalkaa ja pomppaa pallon vasemmalla kädelläsi. Hyvä. Nyt on tärkeää ymmärtää, että tämä on nopeuskisa, vaan pyritään aina saavuttamaan kunnon tasapaino, polven ja nilkan linja pysyy suorassa ja aktivoidaan niitä polven ja nilkan lihaksia pysymällä tasapainossa hetken aikana. Tsemppi! Hyvä, mennään 5,5 eli 10 yhteensä. Todella hyvä, mä oon hakee tasapaino. Hieno ahti. Just noin, mitä varpaat suoraan, mutta tuonne eteenpäin. Hienosti menee. Ja 10. Pyritään jälleen siihen, että keskivartalo pysyy tiukkana ja selkä suorana. Ja polven ja nilkan linja varmaan osoittaa suoraan eteenpäin. Ja sitten voidaan lähteä tekemään toisen kerran. Hyvä. Hienosti menee jatkamaan. Just noin hienosti haettu tasapaino. Vahti. Ja 10. Mahtavaa. Hieno huili. Jälleen pikkuhuili, vaan nyt me ollaan saatu liikemallista hienosti kiinni, niin jatketaan saman mallin. Hyvä. Ja sit voidaan tehdä kolmannen kerran. Hyvä, hyvä. Alkupaikka tasapaino. Hyvä. Jees, mahtava rytmi. Hyvä tasapaino. Ja 10. Hienosti.
Hyvä. Seuraavaksi pidetään palloa ilmassa käsin. Pidä pallo ilmassa pomputtaen sitä kävelillesi ylöspäin. Hyvä. Eli treenataan ajoitusta ja kävelin silmän koordinaatio. Pomputetaan palloa, voi pitää ylläpitää väkiasetta edelleen. Lyödään palloa kämmenillä ylöspäin ja yritetään pitää vaan koko ajan keskivartalon hallinnassa. Kokeillaan sen. Tehdään 20 kertaa. Jep. Hyvä, kämmen avonaisena just tuonne palloa pikkusen kohtuullisesti ylöspäin. Menetään 20. Todella hyvä. Ja kuten huomasitte, Ahti piti tosi hyvin väkiä asennon ja keskivartalot tiukkana. Taas on vaikea, jos lysähtää tänne näin vaikea pomputella. Hyvä, ja sitten toinen. Toisen kerran. Hienosti menee jatkamaan. Ja 20. Tosi hyvä. Ei mitään syytä ruveta tekemään enempää tai ottaa enempää asioita tähän. Pidetään vaan pikku muilin ja jatketaan saman homman. Hyvä, ja sitten kolmannen kerran. Hyvä, just noin. Pidä katse palossa. Keskivartalo tiukkana. Jes, jatkamaan. Ja 20. Jes, hienosti. Hyvä. Seuraavaksi mennään kopittelu seinään vasten. Heitä pallo toisella kädellesi alakautta seinään ja koppaa se toiseen käteesi tai molempiin käsiin, molempia käsiä käyttää. Yes. Eli etsi jostain hyvä seinä, niin voit heittää palloa. Taas otetaan jalkapallolle asento ja lähdetään alakautta heittämään palloa seinään ja vaihdetaan kättä välissä. Noin. Jälleen kehittää silmän ja käden koordinaatio. Jos on vaikeuksia, niin heitä pallo seinään yhdellä kädellä ja komppaa molemmilla käsillä. Kokeillaan. Heitetään 10 kertaa. Hyvä, pitää ottaa koppi yläkautta ja heitä alakautta. Hyvä, hauskaa. Hyvin menee. Ja 10. Loistavaa. Hyvä. Ahti otti koppia alakautta. Voidaan tulla seuraavaksi ottaa yläkautta. Helpoin menee sitten heittää alhaalta ylöspäin. Ei kovin kovaa heittoa, ettei se kimpo suoraan takaisin, vaan tonne noin, että sun on aikaa. Ja sä saat otettua sen tuon yläkautta kiinni. Ja kun heittää rauhassa, niin jää aikaa itselle arvioissa pallon lentona. Jep, ja sit voidaan nähdä toisen kerran. Hyvä, nyt alkaa heitto löytymään. Sitten menee näitä vaan. Jes, heitä vaan vielä korkeammalle vähän. Nyt oli hieno lähti. Hienosti. Korkeammalle vaan. Jes. Jes, nyt rupeaa löytyy. Saadaan aikaa. Arvioida se lentorata. Mahtavaa lähti. Hyvä, huilataan vaan edelleen. Aletaan heittää palloa rauhassa alakautta tuonne ylöspäin. Silloin me saadaan aikaa arvioida se pallo lentona ja alettua eläkäntä kiinni. Hyvä, ja sitten mennään kolmanneksi. Yes. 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 Hyvä, jatkuvaa. Jees, jees. Hyvä. Seuraavaksi mennään reisipomputukset. Pudota pallo edessäsi ja yritä ponnauttaa pallo takaisin ylös reidelläsi ja ottaa koppi. Jees. Taas helpottaa, kun heität palloa pikkusen ylöspäin. Tosta noin, niin sä saat aikaa arvioida sen pallon lentoradan ja lyhentyä sitä palloa ylöspäin. Hyvä. Ja noja lähtee tekemään ekaan ja tähän 10. Ja 10. Hyvä, just noin. Tien väkiä askelus
keskivarmalla tiukkana ja polvi nousee. Sulla meni niin hyvin ahti, että sä voit pikkusen yrittää lyödä sitä palloa ihan vähän korkeammalle. Älä laita vielä liikaa voimaa, mutta vähän korkeammalle. Keski. Ja näitäkin toisen kerran. Hienosti, just noin. Yrittää saada osumakohta just oikein. Poppaa suoraan ylöspäin. Mahtavaa. Nyt on kaksi hyvää peräkkää, loistavaa. Hyvin menee. Ja kymmenen. Loistavaa. Hyvä. Sitten on aika tuttu liike monille, jotka on tehnyt näitä meidän omatunnin paketteja. Niin lähdetään lyömään jo kunnolla korkeutta siihen. Silleen kuitenkin, että jos kattoon, niin pyritään pitämään kontrolli siitä. Noin. Ja noin. Hyvä. Ja sitten nämä kolmannen kerran. Hyvä ahti, loistava kosketus palloon, just noin. Hienosti. Nyt on tosi hyvä kontrolli ja tosi hyvä rytmi, jatka vaan. Kiitos. Ja kymmenen. Hienosti. Hyvä. Seuraavaksi mennään reisipompautukset tuplana. Pudotat pallo toiselle reisistäsi ja pompauta se ilmaan. Vaihda jalkaa ja pompauta toisella jalalla ja ota koppi. Hyvä. Nyt on. Testataan ajoitusta, että saadaan oikein korkuinen pompautus. Ja sitten hyvällä rytmillä ja ajoituksella toinen polvi muuttaaksi. Okei. Okay. Hyvä. Ja lähdetään tekemään ekan kerran. Hienosti. Ja palloa tai seuraavaa. Yes. Hyvä rytmi. Siinä on tosi hyvä kontrolli. Yes. Ja kymmenen. Mahtavaa. Hyvä. Tärkeää tässä on, että lyödään ihan pikkusen korkeammalle taas se eka pomppu, jolla me saadaan aikaa arvioida se pallon lentorata ja nostaa se tuon, oho, toinen polvi, eikä kannata puhua sanoa, kun tekee, noin, rauhassa ja kontrolloimassa. Hyvä, ja lähdetään tekemään toisen kerran. Hyvä, just noin. Jees, ahti. Ja rauhassa. Hyvä, just noin. Ja kymmenen. Mahtavaa. Hyvä. Jälleen tärkeä, jos me lysätetään keskivartalosta alas näin, niin meillä on pallokohta omassa polvessa ja meidän on vaikea kontrolloida liikettä. Tehdään on keskivartalo tiukkana ja sen suoraan. Hyvä. Ja tehdään sitten kolmannen kerran. Yes. Loistavaa. Nyt on hyvät kosketuspinnat. Hyvä rytmi. Yes. Ja kyllä. Tosi hyvä. Hyvä. Sitten tehdään vielä pompautukset jalkapöydällä. Heitä pallo hieman ylöspäin. Anna pompata ja pompata pallo jalkapöydällä takaisin kotiksi. Yes. Ja taas on tosi tärkeää seurata silmillä palloa koko sen lentoradan ajan ja kontrolloitu kosketus. Nyt ei tarvitse potkaista palloa kovaa. Suoristetaan nilkka ja pyritään osumaan sillä suoristetun nilkan isolla kosketuspinnalla. Noin. Hyvä. Ja lähdetään tekemään. Hyvä. Kokeilusuoritus. Jees, ahti. Loistavaa. Jees, loistava tatsi. Hienosti. Ja kymmenen. Loistavaa. Ja jälleen korostetaan suoristettu nilkka, eli painetaan vähän varpaita alaspäin, jolloin me saadaan tehtyä sitä iso kosketuspinta, millä pompauttaa palloa ylöspäin. Hyvä, ja sitten lähdetään tekemään kolmannen kerran. Just noin, mahtava touch. Nyt ollaan tekijät just kohdallaan, mahtava ahti. Yes.
hienosti. Ja 10. No. Loistava. Yes. Pidetään tässä vaiheessa juomatauko, niin jatketaan tehdä. Eks niin? Keskivartalo kireeksi ja päkiä asento. Nyt lähdetään nostamaan sykkeitä. Onko hyppynarolla hyppääminen tuttua sinulle? No niin, loistavaa, lähdetään kokeilemaan hyppynarolla hyppäämistä. Hyvä. Hypitään 3 kertaa 20 sekuntia, pidetään 20 sekuntia palautus välissä. Ensimmäisenä mennään välipompun kanssa, hyppää hyppynarulla tasa-ajaltaan välipompulla siten, että ylität narun joka toisella pompulla. Yes. Eli aina pieni välipompu, sit korkeampi pompu ja välipompu. Lähdetään kokeilemaan. Tulee tuolta noin. Joka toisella hyppyllä mennään narun yli ja sit se jää niskaan noin. Hyvä. Ja lähdetään tekemään ekaa kerran. Käy vaan kameraa kohta. Tässä lähdetään. Jee. Hyvä. Just noin. Mennään vaan. Hyvä. Jatka vaan. Jatka vaan. Hieno. Ja nyt tärkeänä laatutekijänä, eli me ei haluta, että meidän polvet nousee hirveästi hypätessä, vaan me halutaan, että nilkan ja pohkeen alueen lihakset tuottaa kimmosuutta siten, että ne pysyy polvet kohtuullisen suurina. Ja tosta me saadaan sinne hyvä voima ja stabiliteetti. Hyvä. Ja sit voimme lähteä tekemään toisen kerran. Yes. Hyvä jatkoa. Just noin, päkiä ottaa kosketuksen vastaan ja suuntaan voimaan ylöspäin uudestaan. Polvet pysyy kohtuullisen suorina. Mahtavaa! Ja aika. Todella hyvä. Hyppynarun hyppääminen on aika kuluttavaa hommaa, jos meillä keskivartalo taas ajoo tänne ja polvet nousee hirveästi. Tulee raskasta hypätä. Juuri niin kuin Ahti sai nyt aikaa, että keskivartalo on tiukkana, selkä suorana, ja jalat pysyy kohtuun suorana, niin silloin voi niin. Hyvä, ja mennään sitten 3. kerran. Jee. Hyvin menee, hienosti. Ja tämä on tosi hyvä rytmi. Jees, loistavaa. Hieno tuli. Hyvä. Seuraavaksi sitten ilman välipomppua hyppää hyppynarolla ilman välipomppua siten, että ylität narun jokaisella pompulla. Hyvä. Eli nyt pomput on aika tasalaatuisia. Ne tulee tasaisella tahdilla ja yritetään jokaisella kerralla mennä tuon hyppynarun yli. Oho. No, hyvä. Hyppään vähän korkeammalle. Tossa noin, mutta mitä pienemmällä hyppyllä me taas saadaan onnistumaan, siis sitä paremmin. Hyvä, asiat valmis. Hyvä, jää tekee hyvää. Hyvä Ahti, loistavaa. Tosi hyvin jaksaa. Ja uusi tunti vaan taakassa, hienosti menee. Ja anna mennä vaan. Ja aika. Joo, kyllä huomaa, että tämä on mennyt jo hienosti. Tämä on vähän raskas hyppynaru, niin ei enää kerätä pyörähtää, mutta jatka vaan. Taas kokeile sitä, että sun ei tarvitse nostaa polvia niin paljon, vaan pystyt tuottamaan sen päkiä sen voimansa. Jes, kokeile. Hyvä, ja mennään toisen kerran liian. Just näin, Ahti. Nyt näyttää tosi hienolta. Polvet pysyy paljon suorempana. Jes, mahtavaa. Se naru ei vaan mennä pyöriin tarpeeksi nopeasti.
niin kuin huomaatte, niin sekä mulla kuin mä teen ja Ahdilla, kuten varmaan teilläkin, se narun pyöriminen alkaa hiljalleen tehdessä hidastumaan, ja polvet alkaa nousemaan hyppäämisen aika korkeammalle. Se on ihan luonnollista, se on merkki väsymyksestä, ja se on ihan ok. Sen tuleekin väsyttää. Sen. Hyvä, ja mennään kolmalle kerran. Just noin. Pysyy taas loistavasti kasassa. Hyvä Ahti. Ja sit se tossa alkaa kuluttamaan aina noin 15 sekunnin kohdalla. Mahtavaa. Jatka vielä. Ja hyvin menee. Onks raskas? No. Onks vähän raskas? Missä pitää olla? Hieman. Hyvä. Sitten seuraavaksi mennään yhden jalan ponnistus. Hyppää hyppynarua sitten, että ylität narun jokaisella pompulla, hypätän toisella jalalla ja tulen alas toisella jalalla. Hyvä. Eli mä otan esimerkiksi nyt, että vasen jalka ponnistaa ja oikein pompi nousee yli. Tulee tällainen liike periaatteessa. Mä vasemmalla jalalla ponnistan ja oikean tavallaan vien vaan sen narun yli ensin. Näytetään tältä. Eli, ops. Hyvä rytmi, rauhallinen pyöritys. Ja vuoroja hoidetaan. No, kokeillaan. Hyvä, ja lähdetään tekemään päivänä. Hyvä, Ransma. Yes. Nyt rupes olemaan rytmi just aika tuli. Hyvä, ota vahuihin. Sitten tässäkin mitä, jos nyt jalat nousee hirveän korkealle, niin sitä on vaikeampaa ylläpitää rytmiä. Yritän vetää sellainen rytmi, missä ei tarvitse niin paljon nostaa jalat. Tuva takaisin alta nyt toisella jalalla hyppäämään. Hyvä, ja voidaan lähteä tekemään. Voi tehdä vaan, tämmöinen on. Hyvä, jatko vaan. Hyvä, ja voi lähteä tekemään. Harna Osma, odota se pyöräytys. Noin. Hyvä. Taas aika rytmi löytyy loistavasti, hieno Ahti. Ja aika. Hyvä, loistava. Ja hyppynarulla hyppäämisen opettelu, niin kuin monen muunkin taidon opettelu, kuuluu se, että aluksi tulee muutamia kömmähdyksiä, se ei lähde sujuvasti liikkeelle, mutta kuten huomataan kaikkien meidän tekemistä, kun me muutaman kerran yritetään sitä ja löydetään se oikea rytmi, niin sitten se alkaa sujumaan tosi hyvä ahti. Hyvä, ja sitten mennään viimeisen kerran, No niin, ja nyt pääs nahtilla ekasta kiinni rytmi ja rytmi ja vauhti onkin aivan huima. Jaksaakohan Ahti loppuun asti kokeilla? Mahtava! Ja vielä. Ja aika. Jees! Oliko se viimeinen hyppynarku? No meillä on se kilpailutus. Ah, näin onkin, eli kisoja vedetään. Eli omavalintainen tekniikka, 3 sarjaa, 20 sekuntia, yritä aina rikkoa oma ennätys. Tuliko se läpi? Joo. Nyt tulee vasta sit kuuma. Yes. Onko saatu laulaa? Joo. Je, lähtee, lähtee, sekunnissa tarkoittaa, että 20 hyppyä on tullut sekunnissa. Pystytkö sä rikkoa sen?
No nyt kokeillaan. Otetaan kaikki hei kunnon huili, koska väsyneenä on vaikea rikkoa ennätyksiä. Annetaan pikkusen hengityksen tasaantua ennen kuin lähdetään kokeilemaan uutta sarjaa. Hyvä. Ois vaas. Ja mennään. Mitä luulet? Onko se jätskin paikka, jos tulee tätä? Yli 45. Yli 45. Otetaan se 45 tähtä, jos katsotaan paljon tulee. Hyvä. Ja lähtee LYTT. Ja nyt, mitä tehtiin tennispallolla ja hyppynarulla, eli päkiasento, pohkeen ja vilkan kontrollia, keskivartalon kontrollia, ja pidetään rytmi aika suorassa, hartiat rentan. Yritetään tuoda ne kaikki samat mukaan tähän näin, kun tehdään asioita pallon kanssa. Rauhallisesti liikkeelle, ja kun löytää oikein suoritustekniikan ja liikeradan, sit voi alkaa kiihdyttää vauhtia ja tehdä reippaasti, mutta kontrolloidusti loppuun. Hyvä. Onko se Aatu valmis? Ja lähdetään tekemään kaiken. Just näin. Etsin vähän sitä kosketuspintaa ja rytmiä, miten se liikkuu. Sitten jos alkaa hahmottua, niin voi alkaa kiinnittää. Ja just noin. Ei mitään sitä korjata mitään. Etin vielä vähän, jos saa niinku liikkumaan sen enemmän sivuttaa. Vaihdetaan vaan jalkaa ja jatka saman mallin. Hyvä. Ja aikaa alkaa nyt. Hienosti jatka vaan. Ja aikaa. Tosi hyvä. Jes. Kokeillaan ohti sinä vaarasta sitten, että meillä ei laskeutuisi tuon tukijalan kantapääkään ollenkaan maahan. Vaan sekin pysyisi koko ajan pätkijällä ja päästäisi tos menemään. Sitten voi yrittää nostaa katsetta välillä vähän ylös, että pystyy tarkkailemaan myös, mitä siinä ympäristössä tapahtuu. Jes, mutta keskitys siihen, että se kantaa ennen vaan. Hyvä, onko vaan? Hyvä, vähän kantaa nyt. Just näin, se auttaa meitä rytmikyvyssä aika paljon, kun se tulee rytmikkäästä, mikä käy kantapäämaassa. Hienosti näin. Ja aika. Hyvä, jes.
Ei mitään syytä korjata, otetaan sinne kyllä, vaikka vain jalka ja tehdään uudestaan. Menee oikein syytä. Hyvä, ja aika alkaa nyt. Todella hyvin menee. Yes, ahtiin. Ja aika. Hyvä, just näin. Hyvä. Seuraavaksi mennään jalkapohja, sisäsyrjä vaihdot. Mennään 3x15 sekuntia. Vedä palloa oikean jalan jalkapohjalla ja siirrä se oikean jalan sisäsyrjällä vasemmalle jalalle. Vedä palloa vasemman jalan jalkapohjalla ja siirrä se taas vasemman jalan sisäsyrjällä oikealle jalalle. Hyvä. Ja takia-asento, selkä suorana. On vähän joustaa, tanssin omainen liike ja rytmi, tasoittaa rauhassa liikkeelle, opetella vaikka liikerätä ihan liikuttamalla näin. Ja sit voi mennä siihen varsinaiseen lajinomaiseen suoritukseen. Kokeillaan. Jep, ja lähdetään tekemään ekaa kerran nyt. Loistavaa ahti, just noin. Selkeät, mutta kevyet koskennukset. Ja aika. Todella hyvä rytmi. Nyt sulla ahti meni jo niin hyvin teknisesti liikekuvamallin suoritus, että sä voit alkaa vähän kokeilla, että pystytkö nostaa katsetta ylös. Sille tuntis vaan sen pallon ja vilkaisis väliin. Muuten seuraa se vaikka mitä Ville tekee tuolta. Hyvä. Tuva vähän eteenpäin. Hyvä. Ja aletaan tekemään tuolta vielä jee. Hyvä. Just noin katse nousee välillä. Jos se välillä katse nousee ja silloin tulee virhe, niin et haittaa mitään. Se on osa oppimisprosessia. Loistavaa. Ja aika. Hyvin menee. Juuri noin. Jes. Eli kun me tehdään joku mekaanisesti sille, että me koko ajan katsotaan pallo, se voi alkaa mennä hyvin, mutta kun nostetaan katse ylös, silloin tulee yleensä vähän semmoista karkailmaa siihen. Se on täysin vain kuulu oppimisprosessiin. Siitä me opitaan. Kokeillaan uudestaan. Hyvä. Ja lähdetäänkin kolmannen kerran. Loistavaa. Nyt alkaa hahmottua tosi hyvin. Ja periaatteessa katsomatta toisella kierroksella alkaa jo pysymään pallo 100%. Jatka vaan. Ja aika. Mahtavaa juttuja. Hyvä. Seuraavaksi mennään jalkapohja, ulkosyrjä vaihdot. Mennään taas 3x15 sekuntia. Vedä palloa oikealla jalalla päkiällä hieman taaksepäin ja työnnä sitä eteenpäin saman jalan ulkosyrjällä. Vedä sen jälkeen palloa itseesi päin vasemman jalan päkiällä ja työnnä jälleen saman jalan ulkosyrjällä. Eli syntyy. Oho. Noin. Hetkinen. Otetaan se. Eli tulee jalkapohja, ulkosyrjä, jalkapohja, ulkosyrjä. Mä olen seuraavassa liikkeessä, mutta jalkapohja ja ulkosyrjä välinen kosketus. No, kokeillaan. Hyvä. Ja lähdetään tekemään ekaa kerran. Jee. Hieno ahti, tosi hyvin löytyy kosketuspinnat ja rytmi. Joten et me saada haittaa se taas jalkapohjalla tuolta lentäpäkiellä, niin pitää tehdä pieni kevennyshyppy, jonka aikana lantio kääntyy vähän ja rintamasuunta vaihtuu. Eli mennään tonne noin, sit vähän vaihtuu ja jokaisella pienellä kevennyshypyllä saada se lantio asettu tuossa pallosuunta ja vedettyä pallon takas. Jes, okei. Hyvä. Ja lähdetään tekemään toisen kerran. Jep. Hienosti menee jatkuvaa. Just noin, nyt nousee jo katsekin mahtavasti ja pallo pysyy kontrollista ja rytmi säilyy. Loistavaa ahtiin. Ja aika. Mahtavaa. Hienoa. Ei mitään syytä korjata tässä vaiheessa. Jatketaan vaan viimeinen kierros vielä saman putkeen. Pikku huilin kautta. Onks tää kuuma vähän? No on pikkus. Hyvä. Ja lähdetään tekemään. Jep.
todella hyvä rytmi, hyvin nousee katse. Ja annetaan alasin tuolta. Hienoa, voisiko vaan kumpiin? Hyvä. Seuraavaksi mennään ulkoterän rullaus taas 3x15 sekuntia. Ota yksi kosketus ulkoterällä sivulle ja rullaa äkkiä pallo takaisin ja vaihe jalkaa. Hyvä. Tästä tapahtuu yleensä siten, että kun me rullataan ulkoterällä, niin se menee vähän samalla eteenpäin. Ja silloin kannattaa väkijärullauksella tuoda sitä vähän taaksepäin. Tulee vähän tuollainen V-muoto tuohon noin, kun tehdään suoritus. Ja taas tanssi on liike vuoroaskeleen välissä. Noin. Ollaan kotona valmiina. Ja. Hyvä, ja lähdetään tekemään. Loistavaa. Eli vaan uudestaan liikerävän. Ja mitä tätä? Ei mitään. Pääsen työnnä ulkosyhjän. Ja rullaa takaisin. Noin. Jes, ei mitään. Nousti noin väliasiaan. Loistavaa. Hyvä. Taas tehtiin ulka-asiaa vähän ja vaihtui edellisestä hyvin samankaltainen, mutta eri jalan osalle se ottaa hetki aikaa, eli kun ne liikerävät ja uusi suoritusmalli löytyy. Kuinka hetkiä tehdään lisää. Hyvä. Ja mennään Jere. Hyvä. Eli se äskeinen, mikä edellinen liike oli, missä haettiin pallo sisäsyrjällä, niin se meinaa tulla automaattisesti mukaan tähän liikkeeseen nyt sieltä edellisestä, mutta se on ihan fine. Sitä me lähdetään korjaamaan tässä. Jättää vähän. Hyvä. Ja lähdetään tekemään kolmannen kerran. Jep. Hyvä ahti. Jees, nyt löytyy se oikea suoritustapa ja oikea rytmi näyttää tosi hienolta. Ja aika. Kolmannella meni täsmälleen oikein. Hyvä. Sitten seuraavaksi mennään jalatakaan vaihto. Vedä palloa oikean jalan päkijällä taakse ja vie se oikean jalan päkijällä tukijalkasi takaa sisäsyrjällä vasemmalle puolelle. Hae jälleen pallon vasemman jalan päkijällä ja vedä se taakse ja siirrä oikealle puolelle tukijalkasi takaa sisäsyrjällä. Yes. Tästä tulee vähän monesti siten, että koko ihminen lähtee liikkumaan taaksepäin. Sekin on täysin fine tehdä vaan sille, että liikutaan ensin taaksepäin. Siinä palaa takasta tuonne eteen. Ja lähdetään taas tekemään tuolta. Mulla onkin tässä meidän jalan tarvitse huivutettu. Hops, meidän samalla puhuessa kannattaa itse. Kokeillaan, jos sä tosiaan lähdet sille pakita hirveästi. Ilta on vasta tuon jalan kosketus ja palaa siihen. Hyvä, ja lähdetään tekemään kaiken. Jee. Just noin. Ja nyt otetaan korjaavan kosketus, että lähdetään tekemään sitä hienoa. Loistavaa ahti. Upeasti pyörit pallon jalan takaa. Ja aika. Todella hyvä, todella hyvä. Otetaan pikku huivi ja ruvetaan tekemään uudestaan. Jatka vaan saman mallin, ei mitään korjata. Hyvä, ja lähdetään tekemään kotona. Jep. Tosi hyvä. Ja nyt nousee katsekin jo. Liikekuvan malli ja suoritus on vaikea, mutta pystytään nostamaan katsekin välillä. Ahtavaa tavoin korjaava kosketus. Ja aika. Jes. Mahtavaa suorittamista, Ahti. Otetaan pikkusen happeen taas, kun ravistellaan jalkoja vähän. Täällä on aikamoinen hellettänyt meidän sisätiloissa, niin jatketaan ihan kohta tekemistä. Ja tehdään vielä kolmannen kerran. Ja aika alkaa nyt. Hyvä, jatka korjaan kosketus ja taakse. Todella hyvä näyttää. Ja aika. Mahtavaa. Hyvä. Seuraavaksi jalkapohja V.
Vedä palloa oikean jalan päkiäsi itsesi kohti ja ohjaa se oikean jalan sisäsyrjälläsi oikealle. Hae pallo vasemman jalan päkiäsi ja ohjaa se vasemman jalan sisäsyrjälläsi vasemmalle. Hyvä. Mä näytän takaprofiilista tämän. Eli vedetään palloa, käännetään jalkaa ja lantiota ja työnnetään sitä sisäsyrjälle ja tuonne etuviistoon. Noin. Näyttää. Sitten kun me saadaan se rytmi ja tanssi siihen mukaan, näyttää tältä, käännetään lantio reilusti ja työnnetään pallo sisäksi ja eteenpäin. Lähdetään kokeilemaan. Hyvä. Ja mennään ekaan kerran. Jep. Todella hyvä. Just noin. Lantio kääntyy kevennys hypyllä aina saadaan haikataan sen pallo sen hienosti. Hyvä aika. Mahtavaa. Ahti nosti jo katseen heti ekalla suorituskerralla. Yleensä kannattaa tehdä sitä, että pitää katseen pallossa sen ekan sarjan ajan. Ja sitten yrittää nostaa katset, mutta Ahti meni tosi hienosti heti ekalla. Hyvä. Ja lähdetään tekemään toisen kerran. Jep. Hyvä. Jes Ahti, pikku vilkaisu välillä. Tunne sen pallon siellä, miten se liikkuu mukana. Mahtavaa. Ja aika. Eipä todella hieno. Hyvä. Menee niin hyvin, että sä voit pitää laajentaa vähän sitä liikennettä, että vähän kauemmas sen pallon aina itse, että sä haet sen kauempaa. Hyvä. Ja mennään sitten kolmannen kerran. Jee. Just näin. Vähän laajennetaan liikerataa vahtavaa. Tosi hyvin menee. Ja aika. Mahtava suoritus Aksi. Onks klubilaisilla kotona kuuma? Täällä on kyllä kuuma. Mites sun on? Mites tätä jompaa? Astutaan pallon viereen yksi askel ja molemmat jalat pyörähtää pallon yli. Palataan takaisin tänne näin ja tehdään näin. Palataan ja sitten askel harhaan. Hyvä. Ja lähdetään tekemään ensimmäisen kerran. Jee. Hieno Ahti. Ei käy juurikaan maastossa harhautuksen aikana, vaan se tulee tuolta noin rennoilla jalkoilla. Eli se pätti vähän jänkillä ja tuli rentouttaa jalkoilla. Hyvä, jäähän rinnoin. Hyvä, just noin. Rentous harhautuksessa on tärkeetä, todella mahtavaa. Juuri noin. Nyt menee mahtavasti jatkuvaa. Hyvältä näyttää. Jatkuminen. Tosi hyvä. Eli kun me tullaan tekemään harhautusta tähän, me yritetään pitää nilkka ja polven alueen
lihakset kontrollissa, mut jalat kuitenkin rentoina, keskivartalo tiukkana ja hartiat taas rentoina. Ja hyvä, kun päästä harhauttamaan tosi paljon pallon ympäri. Tulla harhautus. Kokeillaan. Hyvä. Ja mennään kolmannen kerran. Hyvä. Jees, ahti. No näyttää. No niin, mahtavaa. Ja kymmenen. Loistavaa. Yeah. Hei, askelharhautukset meni oikein mahtavasti. Mitäs mun seuraavaksi ohjelmassa? Seuraavaksi mennään painonsiirtoharhautus ja käänteinen askelharhautus samalla ajalla. Hyvä. Eli taas askeleen verran pallon takana. Astu pallon viereen, nousta polvesta, ota vaikka pieni stoppi tossa noin, ja sit räjähtävästi astutaan pallon yli. Taas pallo alkuasetelmaan, askel pallon viereen, räjähtävästi askel yli. Ja taas kun viedään jalka tuonne pallon yli, niin pudotetaan täälläkin vielä painopistettä ja nostetaan polvesta. Hyvä. Ja lähdetään tekemään. Yeah. Just noin ahti, mahtavasti rennosta räjähtävään, mahtavaa. Hyvä, joustavaa enemmän polvesta siinä painosiirtoharhautuksessa. Just noin, ja sit rennosta räjähtää. Mahtavaa. Hyvä, näyttää jatkavaa. Hyvästi menee. Ja kymmenee. Sitten lähdetään vielä lisäämään siihen sitä elastisuutta ja joustoa. Eli tää ahti pyrii vielä niin korostetusti joustamaan polvesta, tästä näin yli ja täällä myöskin jousto. Eli tulee tonne noin, noin ja sitten jousto vielä tuonne. Kokeile. Hyvä ja voidaan lähteä tekemään jää. Tosi hyvä, just näin. Hyvä. Mahtavaa, tolle saadaan vastustajaa harhautettua hienosti. Jes. Jaksaa, jaksaa. Hyvä. Jes. Jaksaa vain nostaa pallosta. Ihan mahtavasti menee sinun pallon puista. Ja okei, silloin menee aika kivasti. Jatketaan vaan vielä samaan malliin kolmas sarja. Ja muista jousta polvesta, silloin se on täysin oikein. Hyvä. Ja mennään kolmannen kerran. Yeah. Hienosti. Jatka vaan. Hyvä. Vähän tulee konkurointia, jos joustaa kunnolla, mutta tietää ainakin, että on tehnyt hyvin. Jatka vaan. Hyvä ahti, hienosti. Yes. Loistavaa. Huhu. Hei. Täällä on aika kuuma. Vieläks Ahti jaksaa viimeisen harhautussarjan tehdä? Katonakin tsemppii vielä. Viimeinen harhautussarja jäljellä. Sitten me ollaan valmiita. Hyvä. Mennään askelharhautus ja käänteinen askelharhautus oikealla. Käänteinen askelharhautus ja askelharhautus vasemmalla. Voitte toistaa? Mennään askelharhautus ja käänteinen askelharhautus oikealla. Ja käänteinen askelharhautus ja askelharhautus vasemmalla. Hyvä, eli menee näin, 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 näin. Eli kierretään pallo ympäri molemmilla jaloilla. Askelharhautus, käänteinen askelharhautus, käänteinen ja askelharhautus. Etsitään rauhassa oikeat liikeradat, voi vaikka kävellä sen pari kertaa läpi ja sen jälkeen ruveta kiinnittää tahta. Onks valmis? Hyvä, lähdetään tekemään kävelyä. Mahtavaa lahti, just noin. Jes. Todella hyvä meininki. Jes.
ja kymmenen. Justa. Mahtavaa. Eka kierroksessa ihan loista. Seuraavaksi vaan aloittaa eläytyä ja pistämään pikkusesta elastisuutta ja polvista joustaa ottaa, eiks niin? Loistavaa. Hyvä. Jää lähdetään tekemään toisen kerran. Mahtavaa. No niin. Nyt on Ronaldo liikkeellä. Hyvä ahti. Yes. Jerääks sä tuli? Come on. Ja kymmenen. Loistavaa. Hyvä. Vedetään pientä happea. Nyt katsotaan ahti viimeinen kierros. Laita kaikki peliin. Pistä maksimivauhti. Yritä ylläpitää liikekuvan malli ja jousta polvista. Nyt harjoitellaan. Hyvä. Ja onks valmista? Hyvä. Ja lähdetään tekemään. Jee. Yeah. Loistavaa. Korjaamaan vammattia. Yes. Katsotaan mennä. Ja kyllä. Tosi hyvä. Mahtava. Tuliks Antti? Treeneissä väsy. Tuli vähän väsy. Ja hiki tuli. Kyllä vaan. Väsy ja hiki, se tarkoittaa yleensä sitä, että on hyvä treeni alla. Totta, Ahti, meinitsä käydä treenaan jalkapalloa kesällä paljon omatoimisesti? No niin, mahtavaa. Mitäs muuta meinitsä tehdä kesällä? Onko uiminen ja jääpeilössä myöskin ohjelmassa? Loistava. Lomamatka myöskin. Hei, kiitoksia treenistä. Toivottavasti teilläkin on kesälomalla intoikeudet treenaa omatoimista jalkapalloa, mutta myös käydä uimassa ja syömässä jäätelöä. Kiitokset, että olitte meidän mukana. Me ilmestytään pari viikon päästä jälleen ruutuun. Tuutko Ahti silloin pari viikon päästä meidän kanssa? No niin, se olisi mahtavaa. Hei, kiitoksia kuubilaiset. Hyvää kesän jatkoa.